Hyvää sunnuntaita kaikille. Ajattelin nyt taas kerran lukea tästä Jukka Norvannon päivähartauskirjasta teille tämän 7.4. tekstin. Sitä ennen hiljennymme pienen rukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että saan lukea tästä kirjasta sinun pyhää sanaasi. Herra, puhu meille sanassasi. Siunaa ja varjele meitä kaikkia. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Määrätön on joukko jokaisen ympärillä, joka nousee kansan johtajaksi, mutta jälkipolvet eivät häntä ihaillen muista. Turhuutta ja tuulen tavoittelua on sekin. Saarnaajan kirja, 4. luku, 16. jae. Aikanaan suuren suosionkin saavuttanut kuningas häipyy ihmisten mielistä. Niin häviää mainen kunnia. Vaikka onkin parempi, että hallitsijana on viisas nuorukainen kuin itseriittoinen vanhus, silläkään asialla ei ole ikuisuuden kannalta merkitystä. Näin saarnaaja varoittaa meitä kuvittelemasta, että onni on suuressa kansansuosiossa. Tarina kertoo kuninkaasta, joka maata hallitessaan katseli päivästä toiseen hovinarrin temppuilua. Eräänä päivänä mahtava kuningas sairastui ja joutui kuolinvuoteelleen. Hovinarri tuli tapaamaan kuolevaa, joka yllättäen sanoi, ettei ollut lainkaan valmistautunut kuolemaan. Hänellä ei ollut tietoa, minne hän joutuisi. Silloin hovinarri kiskaisi pelleenpuvun yltään ja ojensi sen kuninkaalleen sanoen, tämä asu kuuluu teille, minäkään en sentään ole noin suuri narri. Suurinkaan mahti, rikkaus tai kansansuosio ei tuo mukanaan viisautta, jota tässä elämässä eniten tarvitaan. Sen viisauden voi saada vain Jumalalta, eli hänen sanastaan. Siksi Jeesus sanoi jakeessa Markuksen evankeliumin 8. luku, 36. jae, mitä hyödyttää ihmistä, jos hän voittaa omakseen koko maailman, mutta menettää sielunsa. Silloin elämän ponnistelut ovat todellakin olleet vain tuulen tavoittelua. Tällaisia sanoja lukiessa joutuu pakostakin miettimään, mitä itse tavoittelen. Tähän loppuun haluan vielä sanoa sen, että vaikka tässä kirjassa oli vain kaksi lausetta tuosta saarnaajan kirjasta, niin Raamattua kannattaa lukea pidempinä pätkinä. Pitempiä osioita kannattaa kerralla lukea, ei vaan pelkästään 1-2 lausetta. Ja pyytää tosiaankin taivaalliselta Isältä, meidän Herraltamme, ymmärrystä siihen sanaan, että se avautuisi paremmin meille ihmisille. Hyvää päivänjatkoa kaikille.